katsotaanpa nyt. Puhukaapa nyt. No, jääkö se joku? Joku jalakosta ilman, kun lenksuttaa ja lenksuttaa. Kyllä mä kuitenkin tärisee tuolla, kun se on tulla. Laittoo pomi alla tuon kamera. Saapikö sitä mittaa sen heti? Nyt se pitäisi kyllä pinoa näkyä ainakin koko ajan. No, sielläkö joku paksukuorinen oli alla, että ei tarttuu kouran leukko. No. Teille tuo yksi jää tuohon seisomaan. Pysty. Alkaa tämä pino mennä sen malliseksi, että pitää melkein tuo... kärry tehdä ensin, niin ei tarvi ristiin sitten nostella tuota mannaa mitä vittu muuta. Tässä nyt on pahimmolle tuolleen, tai en tiedä, onko tuossa nyt sillä pahimmolle, mutta tuota... sopivasti on puita tuossa. Kärryn kuppeilla, niin nostella kärry tuosta nyt täytti. Sitten mitä jääpi, niin siitä nostella auton loput. Jos hyvällä tuurilla kerkeäisi vielä tuolta noita pikkutukkia ottaa ja viettun. Pitäis kyllä kaiken järjen mukaan kereetä. Oho, meni liian taakse. Tuossa kun kuunnellut noita noin podcasteja tulee, tai minä oikeastaan kuuntelen muuta kuin jengi viihtyy podcastia vai ihan yhtä päättämien juttuja kuin mitä itsekin tulee aina kerrottua selvitettyä. Miettinyt minä, että onkohan kysyntää tuota
kysyntää tämä ala podcastille. Minä en tiedä, onko niitä edes. Onhan niitä vissiin jotta yhtiöiden omia podcasteja ja tuommoisia, mutta missä puhuttais tällä kuskin näkökulmasta hommaa, että siinä ihan ilman mitään semmoisia mitään vakavuutta, että semmoista kunnon jerryheittoa. Tietenkin semmoista vähän vakavempaa osiota tietenkin, että ihan asiaa haastatella eri tahoja ja sitten ympäri kysellä kuulumisia eri kuskeilta puhelimen välityksellä tehdään niitä haistatteluja. Monesti on sitä miettinyt. Loppuuko ne puheenaiheet ensimmäisen jakson jälkeen, jos alkaa semmoista tekemään. Semmoinen vähän vapaamielinen, että ei missään nimessä mikään virallinen semmoinen tasapaksua jargonia, että ei tarvi mitään Aulis Gerlanderia sinne valaavamaan Ihan niitä näitä puhumaan. Ryppyreissusta työntekijä. Messuja ja sun muita. En minä kirjoittakaa kommentteja, jos sinä tiedät, että jotkut tekee jo. Tekeekö kukkaan puuajo aiheesta podcastiin, mä vähän epäilen, että ei ole. Miten ne tulee ristirankkeliin, meni tuonne kouraan, on puhuttelemään. Meinaa nyt asettua, ei huonosti. Tuossa puhelimen ruuvulla niin kovin värisevä on tuo kuva. Tämä saattaa olla, että se pysyy vakka. Kummin päin sinne pitää lähteä. Uija. Tääkö tulla noin paksu? Jätetään tuosta noin koloon. Tuo laittaa, niin se saa
Saapi siinä on. Niin se näyttää pitkin taivasta. Avaako tälleen pystyt tuota... Kuten kääntää tuonne olalohkelle pystyt samaan aikaan nosturia ja pankkosiirtoa käyttää. Tässä on jalkapolokin, millä nuo pankon siirrot, niin saa samaan aikaan tuota pankkoja työntää taaksepäin auttoon nostella puille. Siinä painettiin kaksin käsiratista, piettiin kiinni kaasupohjassa. Se on vaan puukuormaa siinä tekemässä, minä en jarru. En varmasti en jarru. Ikäni on ajanut tästä ohi eikä ole koskaan ollut kukkakuormaa tekemässä. Tuohan se on tuonne, kun tuonne reunaan laittaa puita, niin sehän se, jos sieltä yllättäen tulee auto. Että auto, kun se leviää tuon leuka tuohon kun loppaa vasten, kun laitat sitä aukaset, niin sehän on tuolla 340 senttiä kolopon ulkopuolella tuo leuka. Siihen kun joku aija hilipasee satasta. Satasta, niin se saattaa tuota kattoon tehdä naarmun, kun se mennä hilipasee tuosta ohi. Oliko ottaa tolopan kattoon ulkoa päin kiinni. Justi tämän vidikasin taaksepäin, että tuleeko sille aaltoja tuu.
rajaukojen välissä, niin ei panna tuonne tien puolelle. Tien puolelle ne ei tipaa. Tää meni ristiin. No, tämän takia tein niinkö kärryä nytten, kun jos tuosta olisin nuppiin lastanut täytteen tuolta kohtaa, mistä lastasin, niin sitten olisi kärryä joutunut nostelemaan. Elikkä kun se pinonokka oli täällä jossain. Jos minä tästä olisin nyt lastannut ihan maata vasten, niin nuppi ensin. Niin minä olisin joutunut sitten kärry ottamaan täällä. Tämä on jo vetorenkaajien kohdalla täällä. Ei tarvi niin paljon ristiin nostella näitä puita, että joutuu tässä nyt ehkä pari kourallista nostamaan tuota vähän niinku auton rinnalta tavallaan, mutta tuota, jos me olisin nupin tehnyt täytteen asti tuosta ja niin me olette varmaan enemmän kuin puoli nippua olisin joutunut tekemään kärryä sillä, että tuota vetorenkaajien kohdalta nostamaan niitä. Ei se ihan vaan ole sillä, että ne nostellaan tuosta aina vaan suoraan kyyttiin. Tää vähän miettii sitä, että miten se kulluu tuo pino tuosta pois. Ei tarvitse tehdä niin sanotusti tyhjää työtä tehdä. Muotellaanpa vähän roskia pois. Niin valtavasti parkkia täällä. Varisee, kun sä... Totta kai, kun ne, aina kun otat tuosta kourallisen, niin nehän tippuu tuonne alas. Tuota saapin nyt olla tuo kärsi hiljaa näitä alakkaa kauheita enkään. Kerran täältä pitää käydä hakemassa kuiten, ei siihen jää kun reilu niin. No. Pahimmolle alamäessä on tuu pohjapuu tuossa, niin pyörii herkästi. Onneksi ei ole tuo mitempi matka, niin sieltä vaan käydään viemässä pois, kun ei niitä tässä ole kuitenkaan tuota.
Joo. Lissuu puita. Sehän purru kaatu nyt koko pinon lopputusta. Alako tolskaa. Tämä yletin on vähän semmonen hiossa. Täysillä se on toi yletin mulla, mutta tuota... Aavistuksen ohjaa hias tuota liikkeeltä. Tässä on tuolla ku... Kuormatilasta kun lähtee. Kuormatilasta kun lähtee kääntämään, niin saapi heti lyyvän napin pohjaan. Tää on itse on semmonen yleisesti meillä lastaa ja yleensä on. Yleisin koneen, niin en minä tein sitä oikein. Nopeasti. Mulla oli jatkokoneen vai silloin sinne eka autossa silloin itellä. Ja Ulsbergin tämmönen samanlainen asia oli. Sehän oli vaan se ylettimen nappi, niin sehän niinku, sehän teki tavallaan vain kävi pinossa tuo koura. No joo, siinäpä se oli.